Moikka, mä ajattelin tälleen extempore alkaa kuvaamaan vähän tämmösiä parhaita paloja tältä viikonlopulta. Tosiaan mun piti tänään kuvata My Day, mut sit se ei onnistunut, tai siis niinku en jaksanut alkaa kuvaamaan, tai My Weekendia tai jotakin sellaista, mutta tässä nyt ollaan, ja mä kuvaan nyt vähän kaikkea, mitä mä tein tästä viikonlopun aikana. Eli en tee semmoista niinku pääasiallisesti, että kuvaan kaiken päivän aikana, vaan että asioita, mitä mä teen. Ja nyt mä lähdin hiihtämään, joten mä lähden etsiä monen monot. Terve, terve. Mä nyt sanon, mitä tässä kävi. Mä en saanut hiihosta nyt mitään matskua. Ne oli mun puhelimella. Mutta ne tiedostot oli liian suuret, että mä en voi siirtää niitä tuohon koneelle. Joten mä en pysty nyt näyttämään mitään. Mutta siis hyvin luisti. Ois voinut olla paremminkin. Mun kuulokkeesta loppuu, tai toista kuulokkeesta loppuu akku. Hiihon just siinä, kun oli just pääsemässä hiihtämään. Mut hyvä oli käydä hiihtämässä. Toi video itse asiassa kuvattu niinku yli viikko sitten tai vähän päälle. Mut joo, bye. Tulin hiihtämästä. Nyt mä syön bullamönkki. Täällä on siis joku munkki. Täällä on semmoista vaniljajuttua sisältä hyvää. Tommosta. No niin, mä kerron teille kaikille, miten hiihto sujui. Okei. Siis hiihto sujui tosi hyvin, siis ehkä vähän niinku luisti silleen taaksepäin. Mulla on tosiaan karvapohjasukset, mä otin iskän sukset, koska mulla oli ennen niinku äiti ja mun yhteiset sukset, mutta kun ne on vähän niinku lyhyet jo mulle, niin mä otin nyt iskän sukset, niin joo, ja sit niissä oli ne sauvat, niin sit niissä mä tuntuu, että mun kädet ei oikein pysynyt niissä niinku kiinni niissä jutuissa. En tiedä, oliko se vaan niinku omaa mietintää, mut sitten oli tosi hyvä sää, siis kun olin pääsemässä siellä niinku itse ladulle vasta, niin sitten mun kuuloke sanoi, että low battery, niin sitten mä menin yhdellä kuulokkeella. Ja sitten hiihton lopuksi se toinen kuuloke, kun mä kuuntelin siis Tomaksen Puurojenkin podcastia, niin koko ajan sitten low battery, sitten taas 30 sekunnin päästä low battery. Joo, tai mitä se nyt sanookaan. Joo, ja sitten, joo. Siis tosi hyvä oli kumminkin hiihtää, oli mukava ilma, oli sopivasti pakkasta, paljon tuolla nyt tällä hetkellä pakkasta, mä katon. Ja sitten mäet oli kiva laskea, mä rakastan mäkiä, mutta välillä mä vähän epäröi. Jotenkin jotkut mäet mä välillä ehkä niinku jännittää, koska joskus niistä loppuu niinku latu kesken kaiken, ja sit mä oon kerran niinku laskenut mäen näin alas, ja sitten loppu latu kesken, mä kaaduin mahaleen siihen, joo. -13 tällä hetkellä pakkasta, eli se on kiristynyt aamusta. Aamulla oli noin 6 astetta. Mut kyllä. Nähdään sitten seuraavassa asiassa. Tilattiin mäkkäristä safkaa. Nyt mä näytän teille mitä mä halusin. Jännää. Mä tilasin Chicken Big Mac aterian. Ranskikset. Täällä on piirtelönä tämmönen frappe juttu. Ja dipin nuketeille. Nää kaikki ei oo mulle siis. Hei. Mä otan hatun pois. Hei, käytiin kaupassa. Mä esittelen teille nyt vähän mitä me ostettiin, tai mitä mä sain ostaa. Pysyyköhän tuo tuossa? Okei, mä halusin juustopalloja. Nämä on näitä tulisia versioita. Mä oon kerran elämässä halusin näitä. Sitten mä halusin kaikkien hirvitys suklaapatukan, ja mä rakastan Bountia. Tää on hyvä. Kommentoikaa, jos tykkäsit tästä. Sitten Stratos. Siis tää on joku suklaapatukka, mikä on ollut joskus kaupassa ja nyt se on tullut takas. Ja sit vielä 2 tikkaria. Tää on paras Chupa Chups, tää mansikka kerma juttu. Ja sit mä ostin mulle 2 ihonhoitojuttua. Tällaisen mitä mä käytän kun tää on mulla loppunut. Ja sit tää sama lumenen puhdistus. Lurpsit nyt kuuluu täällä. Ota ihan pikku hetki. Tällainen. Mulla on loppunut tää. Ja sitten puhdistusvaahto. Tää on ihan lopussa. Mä halusin nyt testaa tän väristä makuusta hajusta mikä onkaan. No niin, nyt tehdään pieni herkkujen maistelusessio. Tää on siis yhtä herkkua maistaan tosiaan, mutta meillä on Stratos suklaapatukka. Tästä tulee vähän mieleen, että tätä ei olisi tehty siis niin kuin nykypäivänä. Tää on vähän semmonen 90-luvun patukka. Niin kuin tää varmaan onkin. Mut mä peloin mitä tää siis sisältää. Tää on ilmava maitosuklaa. Saattaa siis ilmava maitosuklaa. Joo. Nyt maistetaan.
Mä veikkaan, tää on ihan hyvää. Tämmönen. Tuoksuu ihan joulukalenterisuklaata. Miksi tätä suklaapatukkaa haluttiin takas kauppoihin, kun tää on ihan perinteistä maitosuklaata vaan, jossa on vähän tuommoista röpelikköä sisällä ja niin kuin jollakin Marabuullakin on tällainen. Niin, ihan hyvää on tää. En ymmärrä miksi tää on niin haluttu kovasti takas kauppaan, kun Marabuullakin on tällainen samanlainen. Ihan perusmaitosuklaata. Ihan siis tosi hyvää. 4/5. Voisin ehkä ostaa jopa joskus uusiksi. Okei, päivää. Nyt maistellaan limpparia, mitä mä en ole ennen maistanut. Tällainen Nokian Panion Roast Lemonade limppari. Mä oon halunnut maistaa tätä, tai siis mä tykkään Nokian Panion limppareista. Tätä makua en oo tosiaan vielä maistanut. Maistetaan. Ihan vähän uuden makusta, mutta 3/5. Mä sijois ne ajattele. Ei. Ne annettiin. Pitääkö se tuo? Hei, ottakaa hei. Älä nyt naura siellä takana. Ei. No niin, uusi yritys. Tämäkin vähän tämmönen plössö. Ei ota uusiksi. Ota. Okei, mulla on täällä lakanoiden vaihtosessio. Kattokaa miten siis... Oho. Kattokaa miten kirkkaan keltaiset lakanat. Siis, tää on tämmöset Finlaysonin elefanttilakanat. Vitsi nää on niin siistit. Mä sain nää myös siis joululahjaksi. Ja siihen myös tyynyliina. Ja koska mulla on 2 muutakin tyynyä, niin niille tyynyliinat nää nyt on. Mä yritin ottaa vähän semmosia keltaisen sävyisiä. Kiitos. Mä siivosin tosiaan mun huoneesta nyt tästä vähän sen ja mä voin vähän esitellä, että miltä tää näyttää. Tää nyt ei oo niin hyvässä järjestyksessä kuin vois olla, mutta tää on paremmassa siltä miltä se näytti ennen kuin mä siivosin. Täällä mulla on vähän tämmönen krääsänurkkaus tuohon roskapussiin ja kuvausvaloa ja vaatteita ja... Hän ei kuulu siihen. Hän voi laittaa tuonne. Tämä on sänky. Tässä on nää keltaiset lakanat. Nää on ihanat oikeesti. Mut nyt mä lähden iltapalalle ja suihkuun ja pitää tyhjentää astianpesukone. Joo. Hyvää huomenta, tai no ei ainakaan nyt enää huomenta, mutta mä oon tullut koulusta. Koulussa meillä oli fysiikkaa, siis mä en tykkää fysiikasta, siis joo, meillä oli espanjaa, maisteltiin vähän espanjalaisia herkkuja ja korjattiin kokeeseen, sitten meillä oli äidinkieltä. Mun piti mennä salille, mutta mä en jaksanutkaan, kun mä ajattelin, että huomenna mä voin mennä kaverin kanssa salille. Jos mä tänään menen, niin mä en huomenna jaksa mennä. Mutta hyvä fiilis tästä päivästä, positiivisella asenteella mennään. Mulla on 5 orkesteri, kello on nyt 14:15. Tässä on pari tuntia ennen, kun mun pitää alkaa siihen valmistautumaan. Mun pitää syyä ja ehkä tehdä läksyjä. Jos mä kerkeen, niin mä yritän tätä videoa, mitä mä tässä koko ajan kuvaan, niin voisin niin kuin editoida. Mut katsotaan, että jääkö se sitten huomiselle, kun tää on tosiaan viimeinen päivä, kun mä kuvaan tätä. Tää on ollut vähän tällainen hajonainen My Weekend ja mikä vlogi onkaan, mut se ei haittaa mua. Mä oon kuvannut vaan sitä, mitä tekee mieli kuvata. Ja se on kivaa, koska ei mun tarvitse kuvata sitä, kun mä pesen hampaat. Mun ei tarvitse kuvata sitä, että mä kerron, että mä menen syömään, koska ne on turhia tietoja. Niin tästä viikosta on vaan nyt kuvannut jotakin. Mä tosiaan eilen aloitin tekemään Friendit, siis siitä TV-sarjasta, niin palapeliä. Mä oon alkanut katsoa Friendejä, ja Friendit on siis ihan paras sarja. Niin aloin tekemään palapeliä, 1000 palan palapeliä. Mä voin vaikka Instassa ja muilla videoilla sitten päivitellä, että miten se edistyy. Käykö ottaa mun Insta haltuun, Aaputube. Joo, mutta palataan asiaan myöhemmin. Kiitos kun katsoitte videon. Moi moi!